kesällä tai lumipyryssä. Suuni on hymyssä, T-Harri ja 60 kuutio pytyssä. Ja massa varmasti Jyväskylillä nähtiin. Teho putkesta kyllä jyrinää lähti niin, et pikkulapset piiloutu mutsien taakse. Kytät rullas ohi kuumottiin, et tunnistetaan se liian iso masina. Pojat rikko lakia, mut Mikko soitti silloin aina infot, missä on ratsia. Se takia ei tullut sakkoja tai sanktioita, mut joiltain kuuli hulluin pakko matkatarinoita. Damn, piti olla aina valmiina, vaikka oikeesti mä halusin paraida ja chillaa. Aika usein en pykenny edes ajamaan. Taas PV hajalla ja pajalla piti jo melkein majailla. Myyjä kusetti kyllä kunnolla, pieni mittari lukema ja on muutenkin hyväs kunnossa. Näyttävä mut täys rämä ja kaupan päälle myyjä soitti mulle perään. Rupes nauraa ääneen, et onneksi jonkun noin vajaa äijän sai ostajaksi. Jep, mopo motto aja päivä ja korjaa 2. Vaikka pari kertaa PV leipo kiinni. Vaikka mopo, auto, kerma, perse, playmobiili tai skootteri. Edelleenkin lälläri pyörä. Koulun pihas kekkä jengi rällä